Jos Moodlen sivutyökalu on mielestäsi liian pieni, liian rajoittunut, voit kokeilla kirjatyökalua. Siihen voit lisätä monta eri kappaletta. Ja mikä parempaa, voit myös luoda tämän kirjan yhdessä oppilaiden kanssa. Miten sitten käytämme tätä? Valitsemme ensin muokkaustilan, lisäämme sen jälkeen aineiston ja kirjan. Annamme kirjalle nimen. Katsomme sitten näkyvyyteen liittyvät asetukset ja tästä voimme valita, miten näitä eri lukuja ja kappaleita otsikoidaan. Käytän tässä numeroita. Tämän jälkeen voin avata tämän kirjan. Ja koska tässä ei vielä ollut lukuja, Moodle pyytää minut lisäämään tämän ensimmäisen. Kun haluamme lisätä kappaleita, emme löydä niitä täältä, mutta löydämme tästä sisällysluettelosta. Ja kun napsautan plus-painiketta, saan lisättyä uuden luvun. Jos haluan näiden vaihtavan järjestystä, klikkaan nuolta. Lisään vielä yhden luvun. Ja valitsen aineiston plus-merkin. Ja määrittelen tämän alaluvuksi. Ja tämä sai numeroinnin 2.1. Miltä tämä näyttää oppilaan Moodlessa? Tämä on oppilaan kone ja käymme katsomassa tätä samaa käsikirjaa. Tässä näkyvät samat otsikot, mutta emme pääse muokkaamaan. Kirjan asetukset täällä sivun alalaidassa antavat meidän vain tulosta kirjan tai luvun. Meidän tuleekin tehdä opettajan Moodlessa seuraavasti. Menemme kurssin etusivulle. Meillä on yhä muokkaustila päällä. Menemme muokkaamaan ja valitsemme jaa rooleja. Tässä tulemme antamaan oppilaille opettajan oikeudet juuri tähän kirjatyökaluun. Eli valitsen opettaja. Valitsen ne oppilaat, joiden haluan muokkaavan tätä kirjaa. Ja napsautan lisää. Nyt tiedämme, että oppilas yhdellä on opettajan oikeudet tässä Moodle-käsikirjassa. Ja menemme taas katsomaan, miltä tämä näyttää oppilaan Moodlessa. Olen nyt oppilaan Moodlessa, mutta tähän ei ole vielä tullut niitä työkaluja, mitä toivoisin. Joten menen sivun alalaitaan. Ja näen, että kirjan asetukset ovat muuttuneet. Nyt oppilaalla on samat oikeudet kuin opettajalla, ja hän voi tietysti poistaa muita käyttäjiä tai poistaa kappaleita
joten on erittäin tärkeää, että sovitaan oppilaiden kanssa, mitä he saavat ja mitä he eivät saa tehdä. Tästä voin laittaa muokkaustilan päälle. Ja nyt oppilas pystyy lisäämään ja muuttamaan näitä lukuja.